en mä nyt niinku Niille ei hirveästi tiedä. Mä oon muutaman kertaa No niin. Joo, te ootte ihania. Joo, kyllä. Nyt on pahasti vastavalo kuule. Joo, ihania olette. Ja olet niin komeita. Nyt mä liian nopeasti. Se on näitten, siis tää on perusluonne tää tämmönen, että ne on arpoja. Niin joo, Se on sitä. Se pitää niinku opettaa siihen, että ihminen saa koskea ja Niin. Tää näistä kaikista rohkein ehdottomasti on tää poika justiin. Niin joo, niin. Ettei se ne ei niinku silleen kaipaa eikä vaadi Ei. että ihmiset niitä palluttelis. No tietenkin jos ne pienestä pitää sitten, ja sieltä tulee taas joku epäilyttävä tyyppi. Tässä on tää. Ai vettä. Tuosta vasastakin huomaa sillä kun sitä on niin paljon jouduttu käsittelemään, että se on sillä enemmän tottunut ihmiseen käsittelyyn. Mut siltikin se on semmonen, että ei se niinku periaatteessa antais mielellään koskea. Niin joo. Se on vaan jotenkin niin syvällä tuolla se, Niin. ne ei oikein. Niin, muistan jostain lukeneeni. Voiko näin koskea? Sanoa, että Vai että nappaaks alpakat ne? sitten kun on kumminkin joutunut niinku ihmisten, eikä kun noin laamat sitten on niinku enemmän joutunut ihmisten kanssa olemaan tekemisiä, että ne on niinku Se enemmän on niin ihmisten. utelias, kun se luulee, että tietää jostain syömistä. Niin. Onks nää niinku, onhan nää niinku vaan niinku lemmikkieläimiä, niinku niillä on mitään siis hyöty. No se siellä Niin. perussahan nää on villantuottajia. Niin. Et laamat on Niin mut noita... nyt niinku täällä teillä. Juu, meillä nää on ihan vaan tämmösiä Niin. kovereita. Joo, kyllähän se kanteis opetella se rukin käyttö varmaan olis kysyntä. Eiks tää villa ole just semmoista niin, että sitä kaikki lammasallergikotkin voi käyttää? Joo, sehän on 6 kertaa lämpimämpää kuin lampaanvilla. Niin. Kun tässä ei oo sitä rasvaa lainkaan ja tää ei korkeassa. Niin joo. Mut jossainhan ne ostaa, jostain mä luulen, että joku semmonen firma, joka ostaa kaikkien niinku kissan ja koiran ja kaiken maailman elukan karvat ja tekee niistä lankaa. Joo. Suomessa on hirveän hankala viedä niitä kehräämään, kun se maksaisi niin maikuuden. Niin joo.